Hyvää huomenta tai aamupäivää paremminkin ja tervetuloa tänne Suomi-Areenan tilaisuuteen tänään. Tätä tilaisuutta isännöi Suomen kustannusyhdistys ja meillä on täällä paikalla kaksi juontajaa. Kassani tilaisuutta juontaa kustannusyhdistyksen johtaja Sakari Laine. Tässä vieressä on Otavalta-Teura. Niin kuin täällä Taapiskalla seisoneen tilaisuuden otsikko on koulukirja Digitalisoituu, mitä oppimisessa ja opettamisessa muuttuu. No niin, ja meillä on ilo ja kunnia esitellä teille asiantuntijoita, joita tänään haastatellaan ja esitetään kiperiä kysymyksiä siitä, että mitä oikeasti on nyt tapahtumassa. Me otetaan tässä lyhyt katsaus ensiksi, että tiedetään, että ketä kaikkia meitä on täällä paikalla. Eli meillä on Janne Korsimo, koulutoimen ICT-koordinaattori. Hän tulee Ruskosta. Helja Nisukka, koulutusjohtaja OAJista. Terhi Päivärinta, opetus- ja kulttuuriyksikön johtaja Kuntaliitosta. Olli Poika-Parviainen, kansanedustaja Vihreistä. Kirsi Harra-Vauhkonen, hän on toimitusjohtaja Soundprosta. Ja Tuomo Puumaa, sivistysvaliokunnan puheenjohtaja ja kansanedustaja. Tervetuloa. Ja tänään tämä ohjelma kulkee hiukan epäperinteisemmin, että näillä tavallinen paneeli, tämä on TV-ohjelma, eli yksi kerrallaan tuolta heitä kutsutaan haastateltavaksi ja sitten heille annetaan myös mahdollisuus pieni välikommentteja, eli muut asiantuntijat voivat siellä mikrofonissa kommentoida. Yleisölle jätetään sitten vielä loppuun hyvä aika, ja eikä tämä turhaan ole TV-ohjelma, koska tämä menee kansakunnan koteihin, tämä striimataan tuonne, että ei vaan kotiyleisöön, ja tuossa on osoite, mistä tuon striimingin livenä löytää. No niin, siirrytään sitten varsinaisiin aiheeseen, kun tekniset puheenvuorot on pidetty, ja lähdetään katsomaan vähän sen tunnelmaa, että mitä siellä koulussa tänä päivänä tapahtuu, ja katsotaan siihen liittyvä lyhyt video, jatketaan sitten sen pohjalta keskustelua. No, mä yleensä ainakin katson niinku videoita tällä ja sitten tai sitten niinku täällä mä saatan piirtää tai kirjoittaa jotain. Mä kans päivitän, kun mulla on blogi, niin mä päivitän sitä ja sitten YouTubeen laitan videoita. Mä oon harjoitellut täällä tekemään näitä numeroita ja mä saan laskea 100. Erittäin hyvä, että tällaisessa taloudellisesti niukassa tilanteessa tietohallinto on nimenomaan päättänyt aloittaa digitalisoinnin lapsista ja nuorista. Siinä on se lähtökohta, jolla on tulevaisuus. Hankitaan 16 000 tablettia niin, että kaikki Vantaalla opiskelevat lapset ja nuoret pääsevät digitaalisen opetuksen piiriin. Tämä ei jää riippumaan kiinni siitä, onko vanhemmilla varaa hankkia koneita, onko kotona verkkoa ja niin edelleen. Se oppilas niin kuin muuttuu sitä oppimateriaalin kuluttajasta enemmän tämmöistä niin kuin tuottajaksi. Ja mä oon ainakin pistänyt merkille, että ajattelun taitoja tämä niin kuin kehittää, kun sitä asiaa ei vastata, vaan se tuotetaan ja esitetään toisille näillä luovilla tavoilla niin kuin äänittämällä tai kuvaamalla. Se voi olla teknisessä työssä työn dokumentointia sen jälkeen, kun se on valmistunut. Tai sitten se voi olla englannin kielessä keskustelutehtävä, joka äänitetään. Tai se voi olla vaikka liikennekasvatusta ja suojatiesääntöjä varten tehdä ohjevideoa. Minun työ muuttuu aika paljon siitä luokan edessä opettamisesta semmoiseksi materiaalin järjestelijäksi ja oppimisen ohjaajaksi. Kyllähän se varmaan paljon kivempaa on tehdä tehtäviä näillä, että ei ole mitään lankoja edessä ja toimii langattomasti, verkot sun muut. Hyvin pieni kevyt kapistus, niin on siellä tehtäviä paljon mukavammista tehdä. Meillä on nyt ollut käytössä sellainen nettisivu, mihin me palautetaan näitä tehtäviä. Niin se on tosi kätevä ollut siinä, että voi tehdä just tehtäviä tällä tabletilla ja palauttaa niitä sinne verkkoon. Ja se on silleen paljon nopeuttaa niin kuin opettamisen toimintaa. Mun mielestä se on hienoa, että jos saisi kaikki oppimateriaalin nettiin, niin tarvitsisi vaan kantaa tällaista mukana.
Ja sitten tietenkin kirjatkin olisi varmaan halvempia sieltä ostaan netistä. Mä käytän YouTubessa olevia videoita ja kun on tabletti, niin oppilas voi omaan tahtiin tehdä sitä asiaa tai harjoitella sitä asiaa. Se mikä muuttuu on oppilaiden tapa oppia ja sitten myös se, että millä lailla me koulussa huomioidaan se, että oppilaan tapa oppia on erilainen kuin 10 vuotta sitten. Mun mielestä ainakin, no tää menolla, jokaisen pitäisi osata käyttää jotain tablettia ja kännykkää ihan kunnolla. Mun vielä voi etsiä tietoa netistä, jos ei ole tarpeeksi kirjassa. Koko se maailma, joka on kirjoja paljon laajempi ja ennen kaikkea vähemmän jäykkä ja paljon nopeampi, koko se maailma edellyttää uudenlaista tapaa suhtautua asioihin. Se on luovuutta ja omatoimisuutta. Ja mä uskon, että työelämävalmiudet ovat parempia tällaisen koulun jälkeen kuin jos käydään perinteistä koulua. No niin, siitä lähtiin koulun hankkeja Vantaalta. Aloitetaan kentältä, että aina koska me, joka tulee Ruskosta, niin on ensimmäinen uhri. Ole hyvä. Niin, hoidetaan kaikille mikrofonit, niin päästään sitten kuuluviin. No niin, mitäs toi video näytti? Onko toi ihan joka päivä arkea? No ei se varmaan ihan joka päivä arkea ole niin kuin kaikissa koulussa. Tää oli Vantaan tapaus. Ja aika rohkea veto noin massiivisesti niin kuin toteuttaa tällainen kokeilu. Ja hyvä niin. Mutta kyllä paljon niin kuin, varmaan monessa kunnassa on kaikennäköisiä vastaavia kokeiluja, mutta ei noin massiivisesti, mitä Vantaan 16 000 tablettia, niin se kuulostaa Ruskon kunnan mittakaavasta aika isolla. No niin, se on iso satsaus. Tänään me puhutaan sun kanssa pikkasen siitä, että mitä tarkoittaa syrjäytyminen ja millä lailla se näkyy kouluarjessa. Se keskusteluhan on ollut jokin verran mukana myös siinä, kun puhutaan laitteista ja laitehankinnoista ja riittääkö niitä kaikille. Mutta osaatko kertoa, että varmasti osaat, että miten se syrjäytyminen näkyy siellä kouluarjessa? No, syrjäytymisen on ainakin niin kuin koulussa aika paljon satsattu siihen, että siinä on voimavaroja laitettu, ei niinkään tekniikkaa, mutta ihmisiin. Eli siinä on tullut palkattu kuraattoreita, psykologia, siellä on moniammatillisia ryhmiä, jotka niin kuin sitä syrjäytymistä ehkäisee, että siihen päästään puuttumaan varhaisessa vaiheessa. Ja se, mitä mä itse ajattelin, ehkä mitä se tekniikka siihen syrjäytymiseen niin voisi auttaa, en mä usko, että se tekninen laite sinänsä niin kuin estää sitä syrjäytymistä. Mutta niin kuin tuossa videossakin tuli jossain vaiheessa ilmi, että sitten opettajassa tulee enemmän se ohjaaja, kun tuodaan näitä teknisiä laitteita. Paljon on tietysti tekemistä siihen vielä, että me saadaan, että jos me tuodaan ne laitteet sinne kouluun, niin ne itsestään niin kuin muutuu ne opettajat sillä lailla pohjaajaksi, vaan totta kai siinä täytyy kasvaa meidän ja valmiita malleja. Mutta et jos opettaja on kuitenkin niiden oppilaiden kanssa läsnä, niin mä näen sen niin, että jos me saadaan laitteiden avulla sille opettajalle niin kuin enemmän aikaa olla niiden oppilaiden kanssa, eli se tulee tästä puhuvasta päästä sinne luokse, niin se voisi olla se ratkaisu, millä syrjäytymistä niin voidaan puuttua aikaisemmin. No kiitos, tuossa oli ihan konkreettinen, aika kaksi konkreettista asiaa, kun mä poimin, että ihan niin digitaalisuus ei korvaa mitään, pelkästään pitää olla muutakin ja ihmisen rooli on aika tärkeä. Ja nostit tuossa yhden esimerkin, että miten se digitaalisuus voisi olla apuna. Onko vielä sellaista konkreettista mallia, missä se erityisesti voisi toimia? Pystytkö tällä lyhyellä ajattelupätkällä siihen? No, ensinnäkin tuohon täytyy sanoa, että totta kai mun täytyy sanoa niin, että ihminen on tärkeä, mutta haluan muuten työtä. Mutta mä sanoisin näin, että se on kouluasteet ja oppilaat on hyvin erikäisiä ja aineet on hyvin erilaisia, niin se täytyy vähän niin kuin kaikissa aineissa ja kaikissa luokka-asteissa ja erityisesti lasten kanssa tavallaan ne toimintatavat löytää niin kuin itse. Että ei ole välttämättä sitä yhtä. Et kun on seurannut tuo keskustelu, mitä käydään sosiaalisessa mediassa ja sitten mediassa yleensäkin, niin hirveän voimakkaasti tuodaan erilaisia oppimista. Voidaan tuotu ilmiöpohjaista oppimista ja toiminnallista oppimista ja yksilöllistä oppimista. Ja kaikki on sitä, mitä tämä on se paras tapa. Ehkä kuitenkin se on niin, että sitten pitäisi nyt kaikkia tapoja yhdistää. Ja siitä pitää monipuolisesti käyttää vähän nyt kaikkiinkin opettajille. Et tieto- ja viestintätekniikkaa käytetään, mutta edelleen se vihko ja kynäkin on niin kuin ihan hyvä vaihtoehto. Ei ne ole niin kuin toistensa poissulkevia.
Mutta yksilöllisen oppimisen esimerkiksi mä oon itse yläkoulun opettaja matematiikkaa, niin se on semmoinen aika isostikin valtakunnallisesti levinnyt tämä yksilöllinen oppiminen, että tavallaan se oppilas pääsee etenemään omaan tahtiin, jolloin se opettaja käy niin kiertämässä siellä. Siinä mä oon niin paljon uskollakin tehty ja muuallakin mä oon sitten tehty malleja, että tehdään semmoista materiaalia, että se oppilas pääsee itse. Ja totta kai se sähköinen väline on siinä hyvä, koska sillä pystytään niin kuin joustavasti sitten niille oppilaille tuottamaan sitä materiaalia, mikä on hänelle hyvä. No, nostit tuossa esille sisällöt ja niiden materiaalien merkityksen, niin minkälainen sun koulupäivä olisi, jos sulla ei olisi materiaalia käytössä? En tiedä mun koulupäivä, mutta oppilaista voisi olla aika ankea. Kyllä niin. Kyllä mä näen, paljon puhutaan myöskin avoimesta oppimateriaalista, että se tulisi syrjäyttämään näitä maksullisia materiaaleja. Varmaan tulee ostetaan korvaamaankin, mutta kyllä mä niin itse näen, että se Suomen PISA-menestys, mikä on ollut hyvä ja on se vieläkin ihan hyvä, niin kyllä me tarvitaan niitä laadukkaasti tuotettuja oppimateriaaleja. Ei se meidän opettajan tehtävä ole sitä oppimateriaalia tuottaa, vaan meidän tehtävä on suunnitella se materiaalin käyttö sinne tunnille ja sitten poimii just sinne eri tasoisille oppilaille niin erilaisia tehtäviä. Koska ne luokat on kuitenkin erilaisia ja oppilaat on erilaisia. Ne on ihmisiä, niin niille täytyy tehdä niin kuin henkilökohtaisia palveluita ja siihen pitäisi pyrkiä. Varmasti kuulostaa ihan tämmöiseltä niin kuin arjen todellisuudelta, että se on hyvin erilaista. Nyt tässä on samaan aikaan, kun on puhuttu näistä ensimmäisistä kokeiluista ja digitaalisuudesta, niin puhuttu myös siitä, että se osaamisen taso on hyvin erilainen. Niin miten se näkyy esimerkiksi teillä Ruskossa tai yleisemmin, kun olet seurannut? Kyllä se on se osaamisen taso on tietysti. Tämä digitalisaatio on kuitenkin hyvin uusi ilmiö. Et se on oppilaillekin, niin kun puhutaan diginatiiveista, niin mä näen, että niillä on kuitenkaan välttämättä semmoisia hirveän hyviä työelämätaitoja, mitä se tarvitaan jatko-opiskelusta tai työelämätaitossa. Kyllä heillekin pitäisi niin opettaa ihan niin digitalisaation niin perustaitojakin. Ja totta kai opettajallakin on valitettavan isot erot niissä taidoissa. Mutta kyllä mä sanoisin näin, että mitä enemmän näitä palveluja, vaikka digitaalisia palveluja tulemaan, mistä opettajat näkevät tai he kokevat, niistä hyötyä, niin en mä usko, että se on mikään ongelma kouluttautua tavallaan niiden osaajiksi. Et enemmänkin se on ehkä ollut niinku se ongelma siinä, että opettajat ovat vielä löytäneet sellaisia palveluita, että he innostuvat niistä ja että ne on niin hyviä, että mä korvaan tämän varmaan. Ja sen takia me tarvitaan sellaisia malleja. Ja sen takia tämmöiset Vantaan esimerkiksi Kaarina on siellä meidän seudulla tehnyt kanssa samantyyppisen satsauksen. Niin me tarvitaan semmoisia niin rohkeita kokeiluja tehdä ja kokeilla. Ja välillä mennään metsään ja sitten tullaan metsästä takaisin. Ja itselläkin nämä, mitä itse näet koittanut, niin paljon ne on niin muuttunut tämän aikana. Että ollaan tuota mieltä oltu ja huomenna ollaan taas ihan toista mieltä. Mutta se vaatii, kehittyminen vaatii sitä. Mä menin mennä metsään ja sitten tullaan takaisin. Kiitos. Mä vielä palaan vähän siihen syrjäytymiseen, mistä puhuttiin tuolla aikaisemmin. Mä myös ajattelin antaa sinulle mahdollisuuden vähän aikaa ja miettiä tässä taustalla, että tässä kun meillä on kuulinta päättäjäkärkeä paikalla, niin voidaan silloin myös heittää semmoisia ajatuksia, että miten tämä maailma kehittyy pikkasen paremmaksi. Mutta ennen sitä muutama sana vielä sitä syrjäytymisestä olisi ollut paikallaan. Eli omalta osaltani, että kun miettii, että millä lailla itse koet, että niitä pudokkaita voitaisiin tunnistaa sieltä joukosta tai mahdollisia potentiaalisia pudokkaita ja sitten päästäisiin vaikuttamaan siihen heidän etenemiseen siinä koulussa, kuitenkin normaaliryhmin mukaan. No syrjäytyminen on tietenkin sitä, että sä putoat siitä yhteisöstä pois. Että semmoiset täytyy, se opettajan on kuitenkin niin kuin paljon mukaan läsnä. Semmoiset, sen opettajan täytyy niin tuntosarvet olla hyvin herkkinä siellä, että se tunnistaa. Ja se työskentelymalli tietysti täytyy olla semmoisia yhteisöllisyyttä tukevia. Ja siinä on semmoinen pieni vaara tietysti, kun tekniikkaa mennään, että se menee helposti semmoiseen yksilökeskeiseen tekemiseen. Ja se taas voi lisätä sitä syrjäytymistä, että ne jää niin entistä enemmän yksilöön lapset tai kaksimisen laitteen kanssa. Mutta ne työskentelytavat pitäisi muuttaa nimenomaan semmoiseksi ryhmätyyppiseksi työskentelyksi, ainakin niin kuin osittain. Tai lisätä sitä ja pitää huolta, että ne nuoret, joilla on se syrjäytymisvaara, pääsee siihen ryhmään mukaan. Eli se ryhmäytyminen on se tärkeä juttu.
tietysti alakoulussa on ihan eri, taas täytyy muistaa nämä eri luokka-asteet. Alakoulu on ihan erilainen, siellä on niin ne lapset ja opettaja on paljon läsnä, joka tuntuu tuolta päivää. Yläkoulussa ne vaarat on ehkä niin isompia, koska oppilas kulkee monen opettajan läpi. Se yksittäinen tunti ei välttämättä sä tunnista sitä liittymistä syntymistä siellä. Mutta ne pitää ne nuoret saada, niin saada heille sellainen kokemus, että minä kuulun tähän ryhmään ja minulla on joku rooli tässä ryhmässä. Se on se juttu. No se on kiva kuulla, että koulussa voi kalata kavereita, että kävellä yksin, se on mun mielestä hyvä paikka siihen, siellä on samanlaista porukkaa. Toinen sellainen asia, joka tuosta niin kuin nousee, on se, että kun puhut siitä, että pitää olla aikaa kohtaamiselle ja pitäisi pystyä tunnistamaan esimerkiksi yläasteiässä, niin tunnistaa niitä mahdollisia, niin voisiko siinä tuo digitekniikka auttaa, että voitaisiin koota sellaista informaatiota, joka auttaisi? Mä jotenkin näen, että se on kuitenkin siihen digitekniikkaan enemmän siihen niin kuin oppimisen tunnistamiseen. Ja sitä mä toivon, että se niin kuin tavallaan kehittyy, mutta se on kuitenkin aika lapsen kengissä. Mä luulen kuitenkin, että se syrjäytymiseen, niin mä uskon, että se on se henkilöiden väline tuoda. Ihminen tunnistaa paljon paremmin kuin kone, varsinkin semmoinen syrjäytymisessä. Kyllä se syrjäytymisessä on kuitenkin ne lähtökohdat on yleensä, ne syyt on jossain muualla kuin siellä koulussa. Että hyvinkin sellainen syrjäytyminen lapsi tai joka niin vaarassa syrjäytyy, niin se voi menestyä koulussa kuitenkin ihan hyvin. Koulumenestys niin numerottavallossa voi olla hyvää, mutta siis sosiaalinen elämä välttämättä ei ole. Tämä ei selvästikään ole helppo asia, mutta siihen varmaan löytyy ratkaisuja sitten, kun päästään tuossa vielä keskustelemaan hallitusohjelmasta ja sen tulevasta mallista, että mihin suuntaan ollaan menossa. No, nyt ajattelin, että sinulla olisi mahdollisuus tosiaan sanoa, että minkälaisia ideoita tykkään tuosta positiivisesta asenteesta, että mietitään, että mitä kaikkea voitaisiin tehdä. Onko nyt jotain sellaista, mitä esimerkiksi tuonne päätöksentekoportaaseen toivoisit, että mitä voisi nyt seuraavaksi tehdä? Rahahan kaikki haluaa, mutta ei se raha ole tietenkään mikään ratkaisu. Et vaikka on saanut rahaa, niin on välillä täytyy hirveästi tehdä töitä. Se, mikä ehkä niin kun, ei lasten syrjäytymiseen liity mutta suoranaisesti, mutta tavallaan siihen alueelliseen syrjäytymiseen. Mä näen, että kun se digitekniikka tulee tänne kouluun, niin siellä isot kunnat ja pienet kunnat on hirveän erilaisessa asemassa. Se tavallaan, niin kuin tuossa videossakin tuli, että siellä se tietohallinto oli lähtenyt vaan voimakkaasti siihen mukaan, niin meillä on hirveän monta kuntaa, missä ei ole edes semmoista yksikköä kuin tietohallintoa. Ja ne koulut ei yksistään selviä tuon tekniikan niistä aiheuttamista toimista. Eikä puhuta pelkästään mistä ylläpidoista, vaan puhutaan näiden palvelujen järjestämisestä. Et mä toivoisin sitä, että tehtäisiin aidosti sitä yhteistyötä niin, että se voisi olla siellä ylhäältä. Vähän enemmän johdettua tämä tekninen ylläpito, että opettajat saa tehdä opettajan työtä, että se ei jää sinne kouluihin. Siinä mä näen niin tosi iso riski, kun olen kiertänyt paljon kouluja ja nähnyt erilaisia tietohallintoja ja nähnyt sen osassa sen opettajan tuskan, kun ne joutuu tekemisiin noiden laitteiden kanssa, ja ne on kuitenkin niin haluaisi olla tekemisissä ihmisten kanssa. Kiitos Janne, tähän varmaan on hyvä lopettaa. Jatketaan sitten eteenpäin ja seuraavana tänne paikalle saapuu sitten Erkki Päivärinta ja jatkaa keskustelua Sakari Laimon kanssa. Kiitoksia. Tuossa hiukan viitattiin rahaa ja meillä on tämmöinen yleinen otsikko digitaalijulkisen talous, mutta tulee Kuntaliitosta ja näyttäisi siltä, että kunnat on kuitenkin eturintamassa, että miten sä näet, että mikä rooli, jos koulujen ryhtää digitalisoimaan, niin kunnilla tässä toisessa on? No, kunnilla on keskeinen rooli, että kunnathan on pääasiallisesti Suomessa peruskoulutuksen järjestäjiä ja kunnilla se vastuuden tästä peruskoulutuksen järjestämisessä on. Ja niin tähänkin saakka kunnat ja yhdessä varmaan valtion viranomaisten kanssa on rahoittaneet sitä toimintaa ja hankkineet esimerkiksi näitä erilaisia laitteita. Tätähän on tehty jo pitkään tätä työtä, se vaan ei ole tuottanut oikein tulosta. Mutta kunnat on panostanut tähänkin saakka paljon, mutta nyt vaaditaan aika paljon enemmän panostuksia. Mitkä on sun mielestä se syy, minkä takia tämä ei ole toiminut? Onko siellä jotakin eritaltavia syitä? Että...
vielä päästä tuloksiin? No ehkä vähän mihin tässä edellinen puhujakin viittasi, että miten siellä kunnan tasolla niin kun sitoudutaan tämmöiseen digitaalisuuteen tai tekniikan tuomiseen tai millä nimellä sitä nyt haluaa kutsua, että jos se on yksittäisen koulun tai yksittäisen opettajan niin kuin mielinhalu tai intohimo, niin se ei välttämättä tuota tulosta, kun se opettaja siirtyy johonkin toiseen paikkaan, niin hän vie niin kuin sen intohimon mukanaan. Ja jos kunnissa ei siellä niin kuin tavallaan siellä koko kunnan tasolla pidetä tätä asiaa tärkeänä, niin se, sen laajamittainen niin kuin toteutuminen ei onnistu. Tässä Vantaa on hyvä esimerkki siitä, että siinä apulaiskaupunginjohtaja Elina Hetkulu kovasti selitti, ja he on sitoutuneet tähän. Siellä on poliittisesti sitouduttu ja virkamiesjohto on sitoutunut tähän asiaan. Ja silloin mun mielestä tavallaan annetaan niin kuin suora viesti myös sinne kouluun, että tätä me halutaan vielä eteenpäin. Onko tässä jotain sellaista, mitä valtio voisi auttaa kuntia? Toivottavasti siellä tätä ohjausta vai miten nämä valtion rooli tässä kuntien kaitsemisessa? No kyllä varmaan niin ohjaa, nythän uusi sovellussuunnitelman perusteissa on nostettu aika voimakkaasti tämä tieto- ja viestintäteknologia. Siellä on näitä laaja-alaisia osaamisia ja erilaisia kohtia, joissa on viitattu tähän. Ja kyllähän sen täytyy ohjata sitä toimintaa siellä koulussa ja kunnissa. Ja tietysti sitten varmaan tarvitaan apua kunnissa ja kyllä valtio voi sitten ohjeistaa tai neuvoa ja sitten kun mennään tämmöisiin erilaisiin pilvipalveluihin ja muihin, että kyllähän siinä valtiolla on mun mielestä aika keskeinen rooli sitten yhdessä muiden toimijoiden kanssa, että saadaan sellaisia pilviä tai miksi niitä kutsutaan, mitä voidaan sitten hyödyntää joka kunnassa, ettei kaikkien kuntien tarvitse itse lähteä tätä niin kuin rakentamaan. Etkä sä näet, että kunnassa on keskeisessä asemassa, jos tämmöinen niin digitaalinen työpuolto, niin kaikki asiat on nykyään digitaalia, ja se on sitten heti hienoa, mutta näyttäisi siltä, että opetusta tullaan hallitusohjelman mukaan niin digitalisoimaan, niin ketkä oikein on keskeisessä siellä kunnassa, kun tämmöistä ryhdytään jalkauttamaan tämmöistä strategiaa? No niin kuin sanoin, niin tietysti ihan, että kunnan johtaja varmaan valtuusto tasolla tähän sitoudutaan, ja sitten mennään tietysti organisaatiossa alemmasti, opetustoimeen. Mutta viime kädessä se, että miten siellä koulun tasolla myös se rehtori johtaa sitä koulua, näyttää suuntaa, koska opettajilla, suomalaiset opettajat on hyviä ja hyvin koulutettuja, minäkin olen opettaja peruskoulutukselta, mutta opettajilla on niinku tämmöinen aika vankka autonomia. Et vielä ainakin tähän mennessä joku opettaja voinut sanoa, että tämä ei kosketa minua, minun ei tarvitse niin kuin välittää näistä välineistä, vaan mä opetan niin kuin mä olen ennenkin opettanut. Ja tämä on ehkä nyt tämmöinen ääriesimerkki, mutta kyllä tätä vieläkin paljon on. Jos ajatellaan sitten sen oppilaan näkökulmasta, että saa yhdenvertaista opetusta ja on samat valmiudet kuin siirryttää asteelta toiselle, niin kyllähän se edellyttää, että myös kaikki opettajat sitoutuu, mutta se vaatii sitä työtä siellä koulun tasolla, siellä ihan ruohonjuuritasolla. Totta kai niin ne linjaukset kunnassa, koulutoimessa, mutta siellä koulun tasolla täytyy niin kuin lähteä tätä asiaa viemään yhteisesti. Tähän viitattiin jo edellisessä puheenvuorossa, että opettajat on ikään kuin kovasti eri tasolla tässä digitaalisuudessaan, niin miten sä näet, että tätä voitaisiin, mitkä on parhaat työkalut ohjata opettajat samalle polulle ja innostumaan tästä asiasta, että ei mennä kummankaan ääripäin? No, kyllä se siellä niin kuin koulutuksen kautta tietysti ihan nyt tulevia opettajia kouluttamalla, nykyisin työssä olevia opettajia täydennyskouluttamalla ja niin kuin sillä yhteisellä tavoitteen asettamisella ja keskustelulla koulun tasolla, niin kyllä sillä niin kuin täytyy pystyä opettaa ja motivoimaan tähän työhön. Miten suomalaiset opettajat suhtautuvat opetussuunnitelmaan? Onko se, jos sinne jotain tällaista laitetaan, niin totta kiltisti vai niin? No niin kuin kaikki tietää, niin se vaihtelee hyvin paljon. Että varmaan monelle opettajalle, suurimmalle osalle opettajista opetussuunnitelma on se, joka ohjaa sitä opetusta. Mutta ne, jotka on pitkään ollut ja ehkä jo väsyneet työhönsä, niin sanovat, että no taas joku uudistus, eipä tämä minua kosketa. Mutta nämä on nyt ihan niin kuin äärilaitoja. Jos ajatellaan sitä tulevaa digitaalista oppimateriaalia, koska koulukirjahan tässä digitalisoituu, niin kuin kertoo, niin
kuka siellä kunnassa on mielestä se oikea henkilö valitsemaan sitten sen materiaalin, mitä käytetään? Kyllä se opettaja on se. Yksittäinen opettaja on no, yleensä koulussa varmaan niin yhdessä katsellaan, mutta kyllä opettajalla on aika paljon roolia siinä, että minkälaisia materiaaleja opetuksessa käytetään. Ja sehän riippuu niin paljon siitä, että niin kuin se materiaalivalinta tai se, riippuu siitä, että minkälainen luokka sulla on, minkälaisia oppilaita sulla on. Ja sen mukaan tietysti täytyy sitten yrittää soveltaa niin mahdollisesti. Kyllä. Mitkä sä näet ikään kuin, tässä varmaan olet jo kosketellutkin osa, että niin suurimpina esteinä, että tämä ikään kuin tämä digitalisaatio ei puhaltaisi läpi kuntakenttää? No kyllä varmaan se, että jos kunnissa ei pidetä tätä riittävän tärkeänä ja varata siihen riittävästi rahaa. Että totta kai kunnilla on niin taloudelliset haasteet aika kovat. Ja niin kuin edellishallituskaudella niin näitä valtionosuuksia leikattiin 1,5 miljardia, josta noin kolmannes on niin kuin koulutuksen. Ja kunnat joutuu sitten tietysti punnitsemaan näitä asioita, että mihin me tämä raha laitetaan. Mutta jos se yhteinen tahtotila löytyy, niin siinä on niin hyvä alku. Jos tätä ei oteta siellä kunnan tasolla niin yhteiseksi tavoitteeksi, niin voi olla, että se ei sitten ainakaan välttämättä joka kunnan jokaisessa koulussa tai jokaiselle oppilaalle näyttänyt samalla tavalla asia. No, millaisena sinä tulet Kuntaliiton roolin olevan tässä asiassa? No, niin kuin meidän tehtävä nyt on aina huolehtia niin kuin kuntien edunvalvonnasta, niin tietysti meidän täytyy huolehtia siitä, että valtio antaa riittävästi voimavaroja kuntien toimintaan ja tietysti me voidaan sitten myös auttaa kuntia tässä työssä ja keskustella ohjeistaa, mutta me ei voida oikein määräyksiä antaa. Mä luulen, että tässä vaiheessa me otetaan mukaan toi kansanedustaja Olli Poika Parviainen vuorottelemaan sun kanssa mihin käytöstä, että tämä niukkuutta jaetaan. Niin. No, miltäs kansanedustajan korviin kuulostaa nämä äsken termin sanomiset? No siis kahdellakin tapaa hyvin tutulta, eli totta kai nämä on poliittisessa keskustelussa paljon esillä olevia kysymyksiä, koska kyllä eduskunnassakin varmaan yli puoluerajojen ymmärretään se, että tällainen digitalisaatioon liittyvä hyppäys ei tapahdu ihan päivässä ja se vaatii niitä resursseja. Ja luotan tietenkin sitten tähän sivistysvaliokuntaan, että siellä asiaan kiinnitetään huomiota voimakkaasti, mutta toisaalta palaan sen verran taustaani, eli vielä muutama kuukausi sitten vastasin Tampereen kaupungin koulutuspalveluista aika pitkälle apulaispormestarina ja me kokeilimme siellä muutamia hankkeita, joilla saisimme uusia oppimisympäristöjä otettua käyttöön ja törmäsin hyvin samantyyppisiin tilanteisiin, mutta juuri kuvailin tässä, että mitä se arki siellä kunnissa on, eli kun tosiasiassa kuntien resursseja on supistettu ja kuntien tulot ovat esimerkiksi yhteisöveropohjaa murentunut monissa kunnissa, niin tämä vaikuttaa suoraan siihen opetukseen ja myöskin mahdollisuuksiin järjestää uusia oppimisympäristöjä. Ja monissa kunnissa opetushenkilöstö kokee tällä hetkellä aika kovaa painetta jo muiden muutosten takia, ja tätä pidetään paikoin tällaisena ylimääräisenä riesana, joka nyt sitten pitää hoitaa kaiken muun ohella, kun pitäisi opettamaankin ehtiä. Ja tämän vuoksi katsoisin, että vaikka meillä on tietyllä tavalla kiire toteuttaa digitalisaation vastaaminen Suomen kouluissa, niin toisaalta meidän täytyy antaa siellä aikaa muutoksen tapahtua. Ja se tapahtuu nimenomaan myöskin niin, että osallistetaan tämä henkilöstö, eikä niin, että ylhäältä, oli se sitten kunnanvirasto tai eduskunta, tulee joku yksittäinen saa tulla, joka on kukaan myös pakko mennä. Sä jo aloitit tästä, mutta minkä näköisen sinä näet sen roolituksen valtiovallan ja kunnan välillä? Mitä sä, nyt sä oot siellä valtiovallan hattupäässä, nyt etupäässä, virkavapaalassa Tampereelta, niin mitä annettavaa valtiovallalla on nyt kunnalle tässä? Joo, tai itse asiassa mut on vapautettu tehtävistä, koska meillä on poranestolvallisena, ei ole virkoja enää siellä, mutta käytännössä katsoisin, että valtion tehtävänä on tässä olla mahdollista ja laatia ne reunaehdot, joka mukaan mennään, mutta kunnille turvaisin mahdollisimman laajan autonomian tässä kysymyksessä. Eli tietyt reunaehdot, esimerkiksi siinä, miten lähdetään viemään hankkeita eteenpäin, mutta ei niin, että me otetaan vain yksi muotti ja juntataan se esimerkiksi Suomen perusopetukseen tai vaikka kaikkiin lukioihin. Totta kai esimerkiksi ylioppilaskirjoitukset täytyy voida järjestää tietyn hyvin tarkkaan speksatun ohjelman mukaan, mutta muu toiminta olisi sellaista, että sallisi kunnille myös mahdollisuuksia kokeilla ja olla luovia.
Ja esimerkkinä vaikkapa, kun mietitään kustannuksia, jotka syntyy digitalisaation hyödyntämisestä, niin jotkut kunnat voisivat olla kiinnostuneita vaikkapa avoimen datan käyttämisestä nykyistä enemmän, jolloin voisi säästyä resursseja jokin muuhun. Voisi syntyä jotain aivan uutta. Tätä voitaisiin sitten monistaa muihin kuntiin, ja Kuntaliittohan voisi olla tässä hyvä fasilitaattori sitten tekemään tällaista muutosta. Peräkuuluttaisiin siis sitä, että valtiolta tulee antaa selkeät toimintaehdot ja toivottavasti myös ne resurssit niiltä osin, kun se valtion tehtävä on, mutta säilytetään kunnilla mahdollisuus toimia luovasti. Miten sä annaks sä terveille, että siellä viitattiin Kuntaliittoon, että sä suorastaan palveluhehto sulle, että miltä sä näet kuulostaa? No, kuulostaa mun mielestä ihan hyviltä, että kyllä mä oon ihan samaa mieltä näistä asioista. Ja se vaatii, niin kuin tuossa tutkailin vähän, että kuinka paljon niin kuin tämmöiseen oppimateriaaleihin yleensä niin kuin varataan rahoja, niin keskimäärin me ollaan tuolla Kuntaliitossa tehty laskelmia, niin keskimäärin semmoinen 135 euroa per oppilas oppimateriaaleihin. Ja aikaisemmin ainakin niin kuin ne tietokoneet oli, puhuttiin vain tietokoneesta ja tehtiin semmoinen hankinta, että on joku erillinen juttu ja siihen piti saada rahaa. Jotenkin pitäisi nähdä, että nämä välineet on niin kuin osa sitä oppimateriaalia ja että sitä ei pidettäisi niin kuin erillään siitä kirjoista ja muista välineistä. Jotenkin niin kuin se ajattelutapa siitä, että mitä tämä digitaalistuminen tarkoittaa ja minkälaisia välineitä se edellyttää, ettei ne ole niin kuin kahdessa eri korissa. Niin, tämä on mielenkiintoinen digihuvuus eräissä muissa maissa, esimerkiksi Kataloniassa hankittiin ihmisille, tai lapsille hankittiin näitä tietokoneita, mutta kukaan ei ajatellut sitten, että siellä pitäisi olla jotain sisältöäkin ja miten se oppiminen, että tuli puolet huoltokustannukset, mutta ei oppimista tapahtunut. Kerroit vielä niistä Tampereen hankkeista, miten Tampere jatkaa eteenpäin tätä digitalisaatiota tästä eteenpäin, tiedätkö? No, totta kai varmaan useampikin suuri kaupunki haluaa olla edelläkävijä näissä, toivottavasti siihen syntyy positiivista kilpailua. Tietenkin oppimisympäristö ja niitähän sähköistetään niin paljon kuin resursseja kunnalla on, mutta tämä ihan sama tilannehan tulee vastaan monessa paikassa. Eli ne hankinnat, joita käytetään tietotekniikkaan, niin ne on kuitenkin melko vaatimattomia suhteessa tarpeeseen. Toisaalta haluaisin käyttää tässä tilaisuuden korostaakseni sitä, että kun puhutaan digitalisaatiosta, niin meidän pitäisi pikkusen myös päästä eroon tästä välinekeskeisyydestä. Eli digitalisaatiohan liittyy aivan keskeisesti esimerkiksi uudet lukutaidot ja tapa ylipäätään järjestää oppiminen niin, että se on mahdollisimman aikaansa vastaavaa informaalioppiminen, tällainen tavallaan vapaa-ajalla tapahtuva ja koulun yhteistyö, kaikki tällaiset kysymykset. Näitä pitäisi kehittää kunnissa nykyistä enemmän, koska silloin meidän ei tarvitse pelkästään hankkia viimeisimpiä laitteita, joilla niitä välttämättä tee yhtään mitään. Ja Tampereella muutama tällainen hanke on menossa, mutta totta kai katsotaan sitten, mitä niistä tulee. Hyvä, kiitoksia. Mä luulen, että mennään ohjelmassa eteenpäin. Vapautan teidät tuonne mukaville tuoleille. Ja seuraavaksi Teuvo tulee tänne vetämään tämmöisen suuren kansan äänestyksen, sillä tuolta lajista heidän isukka tulee ihan itse yksin äänestämään jokaiseen kysymykseen ja tekemään päätöksiä. Ja sitten saa kuitenkin perustella, miksi näin päätin. Ole hyvä, ottaa. Mulla on myös äänestyslippu, että tämä on täällä virallisempi tapahtuma. Näin. Vihreä on kyllä ja punainen on ei. Näytöstä on aina yleisölle sitten. Joo, kyllä. Ja täältä alkaa sitten tulla kysymyksiä ja me tosiaan tullaan kaikki valta, mitä maan päällä löytyy tänä päivänä. Mutta lähdetään tämmöisellä ensimmäisellä kysymyksellä ja tosiaan perustelussa laittaa siihen perään. Mulla on muutamia väitteitä, joista alan näin laukoon pidän sitten jännitystä kyllä hieman ja sitten se lähtee. Suomessa on maailman parhaat opettajat. Haluatko perustella? Tarvitsetko edes perustella? Tähän mun mielestä kuuluisi aplodit, koska ollaan mennään sitten eteenpäin ja puhutaan opettajuudesta ja tietysti siitä, mitä siellä koulussa tapahtuu. Ja seuraava väite kuuluu, että laadukkaita oppimisen sisältöjä tarvitaan aina. Ja nyt kaipaan pieniä perusteluja. Ja kyllä minusta tässä aikaisemmin tuli hyvin esiin se, että opettaja hyvin paljon tarvii erilaisia materiaaleja ja siihen oppimisen tueksi. Ja heti oikeastaan puhutaan digitalisaatiosta, niin se on hyvä renki, mutta huono isäntä. Eli,
Eli sitä materiaalia pitää olla hyvin paljon erilaista ja me tarvitaan jatkossakin niin kirjoja kuin sitä digitaalista sisältöä. Ja se kaikki lähtee siitä, että opettaja on se pedagoginen osaaminen ja hän niin kuin miettii kullekin oppilaalle, kullekin ryhmälle, kuhunkin tilanteeseen se, että mikä on se tavoite, mitä pitää oppia ja sitten se on se laadukas materiaali. Ja niin kuin tässä todettiin aikaisemminkin, niin opettajan tehtävä ei ole sitä materiaalia laatia, tokihan yleensä sitten kun kaupallisesti tehdään, niin opettajathan siellä on tekemässä, mutta on ihan tavallisen opettajan tehtäviinhän se ei sillä tavalla kuulu. Mutta hänen pitää tietää, mistä se helposti löytyy, että se opetussuunnitelma on mukasta. Ja näinhän meillä on ollut itse Suomessa, niin meillä on ollut ihan todella laadukkaat materiaalit tähänkin saakka. Mä todella toivon, että se pysyy sellaisena. Tässä nimittäin, kun tämä aiemmin keskustelu, mä en melkein olisi halunnut kommentoida, mutta itse olen huolissaan siitä, että yhä enemmän kunnat kilpailuttaa näitä oppimateriaaleja ja se ei lähdekään siitä enää, että opettaja saa itse päättää tosiaankin, mitä hän käyttää, tai on sitten kirjasarja tai digitaalinen tai muu materiaali, vaan jopa niin, että digitaalinen oppimateriaali kilpailutetaan, sitten opettajalle löydään väliä ja sanoo, että me ollaan tuohon sulle hankittu näin ja käytä niitä. Ja jos opettaja toteaa, että se ei ole laadukasta, niin se on nostettu vaan siksi, että se on halpa, niin silloin me ollaan niin menossa metsään. Ja toivottavasti tämä ei yleisty. Kiitos. Mennään seuraavaan väittämään. Opetuksen ja oppiaineiden digitalisointi voidaan jalkauttaa parhaiten opetussuunnitelmien ja niiden mukaisten oppimateriaalien kautta. Perustella. Joo, ja itse asiassa siis, niin kuin tuossa taas Kerti sanoikin, niin tämä uusi opetussuunnitelma, joka tulee vuoden päästä käyttöön, niin sehän on hyvin vahvasti niin kuin vielä tätä digitalisaatioa eteenpäin. Ja kyllä me ollaan OAJissa todella monta vuotta haluttu, että tämä digiloikka tehdään mahtavaa, että nyt uusi hallitus on todellakin sen ottanut. Mutta että nyt tietenkin tämä opetussuunnitelma työssä niin, on otettu huomioon, niin se tulee viemään kyllä eteenpäin tätä digitalisaatiota. Minusta ei kukaan opettaja, mistä enää nyt uusi OPS tulee, niin voi sanoa, että tämä ei niin koske minua. Se kyllä nyt tulee koskemaan ihan kaikkia sitä kautta, että se OPS pitää sen sisällään. Ja meillä on aika vähän normeja suomalaisessa koulujärjestelmässä, mutta opetussuunnitelma on se, jota niin jokaisen opettajan pitää noudattaa ja se on oikeastaan sen kaiken laadun tai se on hirveän tärkeässä roolissa kyllä tässä. Kiitos. Sitten seuraava on digitaalisuus ennen pedagogiaa. Joo, eli tuossa sanoinkin, että se on hyvä linkki, mutta huono isäntä, että mielenkiintoista musta se, että tämä ehkä mikä näkökulma, että sitä tullut, niin tämä digitalisaatiolla voidaan myös niin kuin tämän nykynuorison kiinnostusta herättää oppimiseen ja tuoda sitä elämyksellisyyttä, mitä hyvin paljon nykyään toivotaan. Että eilen tuossa oli tilaisuus Helsingin yliopiston tutkijoiden kanssa keskustella tästä aiheesta. Heidän ensimmäinen teesi tässä opetuksen uudistamisessa oli just tämä kiinnostavuuden herättäminen. Että jokainen nuori on kiinnostunut jostakin. Mutta Kirsti Loukahan on tutkinut, minusta on hyvä esimerkki, niin he oli noin 1000 12-vuotiaalta pojalta kysynyt, että kuinka kiinnostavaa ja innostavaa heidän mielestä uskonnon opetus on. Ja asteikolla 1-7 sai antaa arvosanan. Niin moni varmaan toivon arvailee, että mikäkään se on, niin se oli siis tasan 1. Eli se tulos. Niin kyllä se opettajalle aika iso juttu, semmoinen, että opettaa tuollaisia, joita EVVK ei kiinnosta yhtään. Millä sä saat elämyksellisyyttä tai jotain innostusta? Mä uskon, että digitalisaatio tuo myös siis opettajille tosi paljon mahdollisuuksia, mutta se ei saa olla sit se niin itseisarvo missään vaiheessa. Eri oppilaat oppii eri tavalla ja opettaja saa sitä arvioida. Mutta mä uskon, että siitä tulee sellainen mahdollisuus opettajalle. Joo, kiitos. Mä tartun tähän kiinni ja nyt valitettavasti en pystykään esittämään kysymystä, koska en malta, vaan haluan kommentoida tähän, kun puhutaan tästä digitaalisuudesta ja sen digitaalisuuden mukaan tulosta ja viihtymisestä. Siinä samaisessa paneelikeskustelussa puhuttiin myös siitä, että oppiminen vaatii myös työntekemistä. Miten kommentoisi tätä, siis puhuin oppilaan roolia? Kyllä se nimenomaan, että eihän mikään synny ihan ilmaiseksi. Meillä ehkä on vähän just tällainen, että kauhean tylsää pitää opetella sitä tätä ulkoa, ja eihän se mennä tätä päivää. Kyllä se itse asiassa vaikka kielen opiskelu, niin sehän on ihan todella kovaa työtä. Ja se on huomannut, että kielen opiskelun suosio on aika paljon romahtunut meidän maassa. Että halutaan nopeasti ja helposti kaikkein kivaa. Ja ei koulun tarvitse olla pelkästään sellainen paikka, missä viihdytään. Että kyllä se täytyy myös opettaa nuorille sitä, että työnteko on
se on se tärkeä asia jatkossakin, että tota, näin se vaan on. Kyllä se ei synny ilmaiseksi. Kiitos. Kyllähän se vähän niin on, että kyllä omaltakin voilta tuntuu, että työelämässä ei ne kaikki päivät ole kivoja, vaikka suurin osa onkin. Ja kyllä se varmaan se tyytyväisyys oppilaalle usein tulee sitten, kun työn kautta on jotain tehty ja saatu aikaa, ja sitten tulee se tyytyväisyys siihen oman tekemiseen. Ja sekin on myös tietynlainen elämys nuorelle, uskoisin. Palataan sitten vielä kysymyksiin, eli täällä löytyy tällainen, että suurin ongelma digitalisoinnissa on opettajien erilainen osaamistaso ja asennoituminen digitalisointiin. Se on suurin ongelma. Joo. Mä laitan nyt vihreän, koska musta on jonkunlainen ongelma, kyllä. Että ihan voi oikein edustajana sanoa, että me ollaan vahvasti viety digitalisaatio ja todellakin toivotaan, että se digiloikka menee eteenpäin, mutta on ihan rehellisesti myönnettävä, että on kyllä toki meillä opettajia, joiden asenteessa on jonkinlaista ongelmaa, että tämä ei jotenkin kosketa mua, mutta niillekin opettajille niin kuin, he tarvitsevat käynnissä koulutusta, rohkaisua ja se on myös johtamiskysymys, että se rehtorin tehtävä on siinä kouluyhteisössä niin kuin tuoda se jokaisen asiaksi ja niille, joilla taidot tai joku muu ei niin kuin, jostain syystä ei siis ole niin innostusta, niin kyllähän se on sitten hyvän esimiehen tehtävä niin saada kaikki mukaan siihen kehitykseen. Eikä niitäkään opettajia saa jättää yksin, jotka ei ole niin tavattoman innostuneita. Et usein me tiedetään, että mennään johonkin tai se tulee digihuuma, niin sitten puhutaan hirveä ihme termeillä ja sitten se, joka ei ole niin innostunut, niin sitten se vähän niin kuin jää sinne syrjään ja näin. Meillä on siis hyviä kokemuksia monista kunnista niin, että nuoret on opettanut opettajia. Ja mä tein Espoossa, jos tehty, niin siellä on pidetty tämmöisiä some-iltoja, jossa oppilaat on opettajille kertonut, mitä he tekevät somessa. Niin nämä on myös sellaisia, että myös sitten niin koko sitä kouluyhteisön henkeä parantaa. Että se on hirveästi mahdollisuuksia, kun aletaan heittäytyä. No, heittäytymisestä heittäydy vielä viimeisen kysymykseen, joka kuuluu, että miten oppimistulokset, pitäisikö oppimistuloksia mitata enemmän? No niin, nyt on kiinnostavaa kuulla. No, en ihan varma mitä tarkoitat, mutta ainakaan mitään tällaisia kansallisia testejä ja rankingia me ei Suomessa ole perinteisesti kannatettu eikä tarvittu ja edelleen on sillä mieltä, että se ei ole tulevaisuutta. Meillähän kyllä ihan oppimistuloksia koko ajan seurataan ja se on tietysti tärkeää, että niin myös tehdään. Mutta en näkisi, että se kehittämisen kärki pitäisi sieltä olla. Kiitoksia Heli ja Nisukka. Selvisit hyvin vaaleista. Opetustilanteessa tekniikka ei toimi, niin opettaja kyllä aika pian päättää, että entä tätä enää toista kertaa tee. Eli sekin edellyttää sitä, että siellä kunnassa se tietohallinto on sitoutunut ja on riittävästi, ne verkot on kunnossa ja laitteet on kunnossa ja se apu on riittävän lähellä. Että ei se ole sitten se yksi IT-tukihenkilö, joka on siellä koko kaupungissa ja se on sitten monen kilometrin ja monen päivän päässä, kun me sitä pääsee paikalle. Et se on mun mielestä yksi. Niin tärkeä edellytys, että tämä asennus eteenpäin. No, Janne, kommentoi vielä. Lyhyesti tuohon koulutukseen, kun se nyt kahdessakin puheenvuorossa on tullut esille, niin nyt pitää muistaa, että ei tämä digiloikka ole tavallaan se ainut juttu, mikä tässä muuttuu. Eli isompi muutos on se opettajan rooli. Et kun koulutetaan, niin ei me kouluteta iPadin käyttöä, vaan koulutetaan siihen, että miten se muuttuu se opettaminen. Ja mitkä ollaan nyt töissä siellä, niin me on kasvettu semmoisesta perinteisestä tavallisesta koulussa ja meillä on vaan sellainen kehikuva päässä, että se opettaminen on tätä. Myöskin lapset on. Jopa ekaluokkalaiset tietää sen, että opettaja seisoo tässä edessä ja sitten pitää hiljaa kuunnella paikallaan. Ja sitten kun sitä lähdetään muuttamaan, niin se on niin kuin iso muutos. Ja siihen tarvii ne opettajat semmoisia valmiita malleja. Että mitä se muu opettaminen on? Jotta se olisi myöskin
että ne oppimistulokset olisi myöskin hyviä. Et mä luulen, että suomalaiset opettajat on kuitenkin, niin kuin, jos ajatellaan, että maailmalla on menty niin kuin, että jossain päin on menty eteenpäin, jos digitalisaatiossa enemmänkin kuin Suomessa, mutta Suomessa opettajat niin kuin, ottaa niitä varovasti käyttöön, koska ne haluaa, että siitä on varmasti hyötyä niistä tavoista, millä opetetaan. Ja siinä kouluttamisessa ehkä semmoinen perinteinen koulutusmalli, että mennään pois sieltä koulusta jonnekin koulutuskeskukseen, niin se ei olekaan välttämättä enää se juttu, mikä toimii, vaan se pitää olla nimenomaan siellä lähellä. Se pitää olla, se saattaa olla 10 minuutin koulutus, että joku, joka on käyttänyt jotain menetelmää, niin pystyy niin kouluttamaan, jopa siinä ihan välitunnin aikana. Ja meidän tässä semmoisia malleja niin kehittää myöskin, että me saataisiin niitä hyviä, mitä vaikka se Vantaalla tai Vaarilassa, missä on tehty, niin miten me saadaan niin leviämään ne hyvät menetelmät sieltä toisen opettajille. Ja sen tyyppistä palvelua, se on nyt niin pitkä tarina, että en sen enempää, mutta sen tyyppistä palvelua me on niin kuin Ruskulla koitettu, että tavallaan se opettajan arjesta saataisiin dokumentoitua niitä hyviä menetelmiä, jotta muutkin pystyy käyttämään niitä ja pääsee ainakin kokeilemaan, koska tämä on aika lailla sitä kokeilua kuitenkin vielä. Kaikki tämä uusi me tehdään, niin kokeillaan sitä ja kokeillaan tuota. Se on niin kuin mun mielestä tärkeää, että muutetaan niitä koulutuskäytänteitä ja varmaan tässä kun ollaan OAEn kanssa vierekkäin, niin varmaan myöskin sitä OP-testiä tuossa pikkuhiljaa niin miettiä, että olisiko siellä jotain, mitä vois muuttaa varsinkin koulutuksen osalla. Ne on hyvin perinteisiä ne tavat, mitä se mahdollistaa se OP-testi. Ja koulutus on ehkä haluaa tehdä asioita toisella tavalla. Kiitoksia. Yhdistys ja kustantajat on tienaavat elannossa tuottamalla oppimateriaaleja, jotka ovat opetussuunnitelmien mukaisia. Ja niitä sitten opettajat halutessaan voi valita käyttöönsä siellä kouluissa. Kustannusyhdistys on tehnyt myös ehdotuksen tämmöiseksi kansalliseksi digisiirtymän strategiaksi ja tänään vähän selvitetään, että mitä sillä oikein ajetaan takaa. Ja haastateltavaksi tulee Kirsi Haravalkonen, ihan oikea kustantaja, joka nyt sitten pääsee vastaamaan näihin kysymyksiin. No hei Kirsi. Jos ihan lyhyesti tiivistät, niin mitä tämä kustantajien digisiirtymän strategia oikeastaan sisältää? No niin kuin tässä tänäänkin jo keskustelussa on tullut ilmi, niin koulujen ja koulualan digitalisaatio, niin se on aika moniulotteinen asia. Ja siihen liittyy paljon tämän alan toimijoita ja paljon asioita, joita koulussa tehdään. Se on niin kuin muutosprosessina jo aika laaja ja haastava. Ja sen takia me uskotaan, että olisi hyvin tärkeää, että meillä on kansallinen suunnitelma, yhteinen näkemys siitä, miten tätä digitalisaatiota viedään eteenpäin ja miten sitä toteutetaan. No mitkä nämä ehdotukset keskeiset elementit ovat? No totta olisi tietysti se, että kun on kansallisesta suunnitelmasta kysymys, niin hallitus asettaisi tälle asialle jonkinlaisia tavoitteita, että olisi yhteiset tavoitteet, mihin me pyritään tällä koulujen ja koulumaailman digitalisaatiolla. Sen jälkeen tietysti pitää myös yhdessä vähän miettiä sitä, että millä aikataululla, minkälaisia tavoitteita me tälle asetetaan ja millä aikataululla niihin tavoitteisiin pitäisi pyrkiä. Että kun on aika monta toimijaa, joiden pitää yhdessä ikään kuin rakentaa, koska tätä ei kukaan yksin pysty tekemään, niin se on tosi tärkeää, että tiedetään mihin suuntaan ollaan menossa ja millä aikajänteellä sinne pitäisi päästä. Ja meillä tietysti vielä olisi sitten jotakin tämmöisiä mittareita, joilla voidaan sitten todentaa, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan, tehdäänkö oikeita asioita, ollaanko saavutettu niitä tavoitteita, joita ollaan tällä haluttu saavuttaa. Voitko antaa jotain konkreettia esimerkkejä, mitä tuollainen strategia tai suunnitelma voisi sisältää? No, siinäkin on ollut paljon puhetta, että kyllähän varmasti yksi ihan keskeinen asia on tämä opettajien täydennyskoulutus, koska opettajat on niin paljon vartioina koulussa ja ovat itse asiassa kaiken mahdollistajia. Niin ilman muuta pitää huolehtia siitä, että opettajilla on sitten itsellään välineet ja mahdollisuus tätä asiaa vielä eteenpäin. Ja sen lisäksi tietysti sitten, niin jos ajatellaan kustantajan näkökulmaa, niin kaiken tämän oppimateriaalin tuottaminen on myös valtava prosessi ja projekti. Ja meillä olisi tärkeää ymmärtää, että millä tavalla tähän digitaalisuuteen lähdetään. Että onko tässä joku yhteinen tapa, kuinka sitä edistetään esimerkiksi oppimateriaalien osalta. Mennäänkö vaikka luokka-aste kerrallaan vai mennäänkö joku tietyt oppiaineet ensin digitaalisuuteen vai
mennäänkö niin, että kaikki muuttuu kertaheitolla digitaaliseksi, vai käydäänkö tällaista keskustelua ensin, niin kuin tässäkin on tullut ilmi, että vielä ei oikein tiedäkään sitä, että mikä se digitaalisuuden rooli siinä opettamisessa on, niin millä tavalla se parhaiten palvelee sitten oppimista. Niin tässä on aika paljon vaihtoehtoja näin kustantajan näkökulmasta, että mikä sitten on se sellainen materiaali, jota meiltä toivotaan, jotta me voidaan sitten tuoda oma osuutemme tähän kehittämiseen. No, kun tämä on tietysti kustantajien laatima ehdotus, niin onko tässä takaisin, että kustantajat pyytää lisää rahaa itse? No, rahaa ei ole tässä niin sillä tavalla minkäänlainen motiivi. Me ollaan kaikki tällä alalla varmaan niin kuin lähtökohtaisesti sen takia, että me ollaan ihan hirveän kiinnostuneita siitä, että Suomella on hyvä tulevaisuus. Ja me kasvatetaan Suomen tulevaisuuden tekijöitä. Ja tämän koulumaailman digitalisoituminen on ehdoton edellytys sille, että meiltä kasvaa sellaisia tulevaisuuden ammattilaisia, jotka vie sitten Suomea eteenpäin. Et se on niin enemmänkin se, että halutaan, että tämä tehdään niin järkevällä tavalla ja oikeasti päästään siinä eteenpäin. Koska tällä hetkellä siinä sellaista niin johtajuutta ei oikeastaan ole. No, sitten tässä on mainittu nämä vapaat aineistot, niin haluaako perinteiset kustantajat nyt jollakin tavalla torpeutua tai estää vapaiden aineistojen käytön? No eihän sellaista tietenkään haluta, eikä se millään tavalla voisi olla mahdollistakaan, että ainahan kouluissa on käytetty monenlaatuista, hyvin monipuolista oppimateriaalia. Että on nämä kustantajien tekemät opetussuunnitelmaa, hyvinkin tarkasti tukevat oppimateriaalit, mutta totta kai, että se opetus on elävää ja muutenkin niin kun täydentää sitä ja seuraa aikaansa, niin on tuotu sen rinnalle muitakin oppimateriaaleja. Ja digitaalisessa maailmassa tietysti se on meille niin kun uusi mahdollisuus, että me voidaan myös oppimateriaaleihin tuoda niitä ajankohtaisia asioita ihan joka päivä, jos halutaan. Mutta että ilman muuta kaikki oppimateriaali on tärkeää, että se opettajan työ on mielekästä, jotta oppilaille löytyy sitten monipuolinen näkemys maailmasta. Yhteiskunnallisessa keskustelussa ei ole aika auria tai jotain hankkeitakin olla tämmöisestä kansalaisten yhteisestä digitaalisesta tunnistamisesta, että kansalainen voisi kaikki viranomaisi esimerkiksi yksillä tunnuksilla kirjautua. Mitä tämä toisi koulumaailmaan? No, tämä on varmaan yksi sellainen ihan niin kuin päivittäin esiintyvä ongelma tässä digitaalisuudessa koulussa. Että nyt kun on käytössä erilaisia digitaalisia oppimateriaaleja, niitä tunnuksia ja tunnistautumisia erilaisiin palveluihin on joka päivä useita. Ja jos me voitaisiin tuoda tämmöinen yhteen tunnistautumisjärjestelmä oppimiseen, niin mä uskon, että se hyvin merkittävästi nopeuttaisi ja tekisi siitä käytöstä paljon helpompaa. Tämä digitaalisoituminen menisi eteenpäin. Kaikki tietää, että mitä helpompaa, sitä niin kuin kivempi niitä palveluita on käyttää. Ja kirjautuminen on yksi, joka pitäisi ratkaista nyt tässä ihan alkumetreillä, jotta siitä tulisi sitten niin kuin helppoa ja käyttäjäystävällistä. Hyvä. Kiitoksia Kirsi ihan tiivistyksestä. Ja sitten Ankkuri paikalle tulee meille Tuomo Puumala, kansanedustaja ja sivistysvaliokunnan puheenjohtaja. Mä veikkaan, että puhutaan jotain hallitusohjelmasta. No sehän vaan sopii. Morjesta vaan. No niin, tervetuloa. Joo, ihan ensimmäisenä niin tuohon taustallekin heijastuu muutamia poimintoja hallitusohjelmasta ja liittyen tosiaan niihin ajatuksiin, mitä oli tästä, että Suomi on oppimisen kärkimaa. Mennään saman tien kysymään kuulumisen, että miltä sitä nyt näyttää ja verrattuna esimerkiksi edellisten puhujien puhumiseen. Joo, hyvältä näyttää. Kiva oli kuunnella keskustelua. Ehkä sellainen asia vielä ikään kuin summaamaankin tätä kaikkea, että itsekin tuossa pysähdyin miettimään sitä, että me hyvin herkästi tempautetaan heti puhumaan siitä, että mitä kaikkea voitaisiin tehdä. Mutta ehkä se kysymys, mitä yritettiin itsekin itselle vielä esittää tuossa hallitusohjelmassa ja sitten valiokunnassakin, kun tätä annettiin tästä digitalisaatiosta ensimmäinen lausunto, niin oli se, että miksi me ollaan tätä kaikkea tekemässä. Ehkä se on vielä jotenkin syytä summata. Niin tässähän on nyt kysymys, niin kuin on tullut useammat alustajan puheenvuorossa, niin siitä, että me tavoitettaisiin pedagogiikan muutosta Suomessa. Ja sitten sille alisteen sitä voi tukea tämä teknologia ja tekniikka. Jos ja kun me halutaan olla maailman kärkeä myöskin tulevaisuudessa, niin sitten meidän pitää olla edelläkävijöitä tässä pedagogiikan muutoksessa. Ja siinä digitalisaatio tarjoaa ihan huikeita mahdollisuuksia tämän koulutuksen puolella.
sitä elämyksellisyys, motivaatio, kaikki tämä, sehän on ilman muuta sitä itsestään selvää. Ja sitten se, että kun meidän resurssit niukkenee tulevaisuudessa, tai ainakaan on luvassa, että ne kauheasti kasvaisi. Sitten jos miettii, että miten vähemmällä rahalla voisi saada aikaiseksi yhtä paljon, ellei jopa enemmän, niin senkin vuoksi muutos on välttämätön. Ja sitten ehkä viimeisenä, niin en tiedä, onko tullut vielä tässä, niin kyllähän tämä sitten myöskin, jos me päästään aidosti digitalisoimaan meidän koulutusta, ei niin, että meidän oppikirjat olisi vaan tehty sähköiseksi, se ei ole vielä niin kuin se muutos, mitä haetaan, mutta jos ollaan menty monta askelta sitä eteenpäin, niin kyllähän se bisnesmahdollisuuksia tarjoaa myöskin, mitä suuremmissa määrin ajatellaan vaikka meidän koulutusvientiä ja siellä olevaa potentiaalia, niin totta kai se on ihan erilainen, jos me ollaan se digitalisaatiossa vastuuttu tähän loikkaan. Eli tämän vuoksi me ollaan niin kuin isosti liikenteessä nyt, ja hallitus on valinnut yhdeksi kärkitavoitteeksi, että digiloikka lähtisi liikkeelle peruskouluista, tämä opettajan täydennyskoulutus olisi niin kuin, sitä muutosta tukemassa. Ja sitten siellä on ne mittaritkin, jotka tullaan varmaan tuossa elosyyskuun taitteessa kertoa ulos, että mitä sitten tavoitellaan, mitä pitää olla tapahtunut. Ja siellä on nyt vaikka sitten se, että TVT-osaaminen, tieto- ja viestintätekniikan osaaminen on merkittävällä osalla opettajista. Ja katsotaan, mikä se prosenttimäärä on, millä se pitää olla tietysti mielellään kaikilla. Mutta missä se sujuvan raja menee, niin sille pitää asettaa myöskin tietysti sitten tarkat mittarit. Kuulostaa hyvältä, että ollaan menossa kohti tämmöistä tavoitteellista kehittämistä. Tuossa tuli joissakin puheenvuoroissa aikaisemmin puhetta kokeiluista ja kokeilukulttuureista. Eilen opetusministeriön tilaisuudessa puhuttiin hankkeiden määrästä, että tällä hetkellä jopa 330 hanketta on ollut, jotka on ollut pieniä ja kokonaisia. Millä tavalla tämä kokeilukulttuuri olisi nyt sitten tulossa uudistamaan ja esimerkiksi auttamaan tätä digitalisoitumista koulussa? Joo, tällä ihan ensinnäkin me ollaan paljon puhuttu leikkauksista ja ihan hyvä, että on puhuttukin, koska ne on ikäviä ja joku niistä voi olla ongelmallinen toteuttaa ja väärinkin. Mutta sitten siitä ei ole vielä puhuttu paljonkaan, että näihin muutoksiin, joita laitetaan liikkeelle, tulee sitten myös isoja muutospanoksia. Esimerkiksi tähän digitalisaatioon, sekin tulee ihan lähiaikana kertomaan ulos, kun tulee todella merkittävä summa euroja. Väittäisin, että et varmasti hakee vertaistaan Suomen historiasta tehtyä koko luokan panoksia johonkin muutokseen nimenomaan koulutuksen saralla. Ja tällaisella panoksella tulee ulos, että silloin pitää hyvin tarkkaan tietysti miettiä, että mihin se käytetään. Kaikki tietää, että täällä digipuolella niin miljoona pilattelee sinne ja tänne ja tuonne, eikä kukaan voi olla ihan varma, onko se tuo niin varmasti oikeaan paikkaan. Ja sen takia tämä koordinaatio olisi kyllä kauhean tärkeää, mikä on tässä noussutkin monessa esille, että olisi yksi taho, joka vastaisi, ja se täytyy tietysti olla valtio. Virohan astui näissä digitalisoinnissa niin tosi merkittävän askeleen, ja pystyi hoitaa siellä niin kuin aika tavalla keskitetysti koko homman. Ja se oli tietysti helpompaa, kun ei ollut olemassa olevia järjestelmiä niin paljon kuin Suomessa. Mutta että kyllä meillä ensin tarvitaan vahvaa koordinoijatavoa, on sitten myös kokeiluja ilman muuta, että ei varmaan viisaus on olemassa ja uskoisin, että tämmöinen kokeilukulttuuri on tosi ketterä tapauksena koulutusta. Kiitos, kuulostaa hyvältä. Tuossa strategian ohjelmaan tai siinä ehdotuksessa oli myös tästä tunnistamisesta. Miten nämä, tässä jo vähän itse asiassa sitä sivuttiin, puhuttiin Viro-mallista, että miten näet, olisiko se tunnistaminen niitä ensimmäisiä asioita, jotka voisivat olla toteutettavissa? Joo, ilman muuta meidän pitäisi olla näissä asioissa mun mielestä sen kokoinen kansakunta, että me voitaisiin olla ihan mallimaita. Paljon meitä käydäänkin katsomassa tuolla eduskunnassa jo melkein viikoittain joku porukka, ja niillä on sellainen käsitys, että no, ensinnäkin mun mielestä ihan faktatiedot, ne on siis sitä mieltä, että Suomi on maailman paras koulutus. Mä aina ekana kysytään, että miten te olette sen ihmeen tehnyt. Ja se on tietysti hienoa. Mutta sitten toisekseen, niin kyllä siellä on sellainen käsitys, että me ollaan myös tämä niin Nokia-maa, jolla on niin näissä edelläkävijöitä. Ja ehkä joutuu pikkusen sitä kohtaa passaamaan, koska mun mielestä emme nyt ole vielä mitään vallankumouksellista saatu tällä puolella aikaiseksi, että kyllä meidänkin on vielä hurjasti tekemistä.
määrätietoisuus kuitenkin kuulostaa hyvältä, ja tuossa jo teki mieli sanoa, että enemmän sitä kannattaisi antaa väliapuolet, koska on sanottu jo, että on luvassa rahaa ja muutoksia. Mun mielestä se on jo iso lupaus, vaikka me vielä ihan tarkkaan tiedetään, mitä se on. Mun mielestä kuulostaa sinne poliittain. No sitten kun tässä puhutaan tästä digitaalisuudesta ja se on noussut tänäkin päivänä keskusteluissa lähestulkoon mantran ominaisuuteen ja samaan tapaan kuin tuossa aikaisemminkin on puhuttu, niin on tämä pedagogiikka. Itsekin mainitsin, että pedagogiikka edellä pitäisi mennä. Löytyykö näitä kuitenkin yhteiset kehitysaskeleet digitaalisuudelta ja pedagogiselta kehittämiseltä? Joo, ilman muuta löytyy. Nehän voi toinen toistaan tukea. Mutta että, tosiaan minusta se on vaan tärkeää, että se menee niin oikeinpäin edellä lähtee tämä homma liikenteeseen. Että siellä voisi tosiaan syntyä ympäristöjä, joissa tämä oppiminen voisi olla tulevaisuudessa kenties entistä enemmän elinikäistä ajasta ja paikasta riippumatonta. Jos ajatellaan peruskoulua, niin tasa-arvoisempaa vielä kuin tällä hetkellä. Ja siihen liittyy myös uhkia. Se on totta, mitä täällä on sanottu siihen, että mikä tämä koulutuksen tasa-arvon tulevaisuus on. Mikä on meidän lukutaidon tulevaisuus, jos kaikki mikrotiivistetään twiitteihin, niin mitä semmoinen pitempi lukeminen vielä, kun se sujuu ja onnistuu ja jaksamisen, jotka keskittyy. Ja tällä tavalla, että tämmöiset niin kuin tasa-arvoiset valmiudet elämään asuinpaikasta, vanhempien varallisuudesta riippumatta. Mä itse, kun on positiivinen, olen nähnyt aina mahdollisuuksien kautta, mutta totta kai siinä sisältyy myöskin lukia. Kyllä itsekin näkisin, että Suomessa olisi aika nähdä mahdollisuuksia, että aika moni keskustelu on, jos suoraan sanotaan, niin yhdessä murehtimista, että ei ole mahdollisuuksia. Kuitenkin samaan aikaan meillä on aika paljon mahdollisuuksia tehdä asioita, ja kun hallitusohjelmaa on tutkittu, niin siellä on viittaus myös näihin innovaatiorahoihin, joka on kuitenkin aika merkittävä potti, jossa itse näkisin, kun koulutus on kärkihankkeena, niin siellä on myös hyville asioille rahaa. Osittain joka sitten kuuli, että siihen tässä viitattiinkin. Olenko oikealla jäljellä? Kyllä joo, ja siis se, että tähän pitäisi pystyä tekemään tutkitun tiedon pohjalta ja yhteistyössä yliopistojen kanssa. Jos esimerkiksi jos ja kun peruskoulu digitalisoidaan, niin ajatuksena ei ole, että siis ainakin itse ajattelen niin, ja valiokunta ajatteli niin, että annettiin tosiaan lausunto hallitukselle, se on julkinen, jos haluatte katsoa. Sivistysvaliokunnan viimeisin lausunto annettiin lausunto siitä, että mihin tätä rahaa pitäisi käyttää nyt, kun tämmöinen muutospanos on tulossa. Meidän yksi keskeinen kommentti on siellä, että rautaa meidät niinku ihan älyttömästi tarvittaisi. Täällä Porissahan oli se, tietysti joku ehkä oli siellä paneelissa yksi ja toisessa päivänä, jossa oli paljon näitä paneeleja, jotka menee sekaisin, niin yhdessä paneelissahan se oli Porin sivistystoimijohtaja, joka siitä kertoi, että kun Porissa hankittiin läppäreitä lukioon, niin meni kysely 400 aloittavalle lukiolaiselle, kuinka moni tarvisi rautaa, eli sen koneen. Eli 400 5 kertoi tarvitsevansa, sit loput 305, niin niillä oli vehkeet niin sanotusti valmiina. Eli sen takia minusta se olennainen kysymys ei ole kuitenkaan sit se raudan hankkiminen, vaan se, että mitä se ympäristö voikaan tulevaisuudessa, minkälaisia mahdollisuuksia se tulee. Kuulostaa hyvälle. Samankaltaista viestiä oli kuulevina tuossa Janne Korsumon puheenvuorossa, kun puhuttiin kouluarjen kannalta, että tärkeintä olisi miettiä, että mistä se paras hyöty tulee ja sitten rakentaa sinne sitä maailmaa. Miten onko tässä vaiheessa mielessäsi jotain sellaisia asioita edellä puhuneiden puheenvuorojen tiimoilta, joita haluaisit nostaa nyt esille? Tässä on tilaisuus kommentoida. No ei oikeastaan muuta kuin se, että kyllähän se opettajissa se tietysti on tosi paljon tämä asia, että itse me voidaan niin poliitikot ja ammattilaiset niin linjailla mitä tahansa siellä jossakin ylätasolla, mutta sitten se oikeasti se muutos tapahtuu tai on tapahtumatta siellä koulun arjessa ja sen toteuttajana on meidän huippuopettajat, jotka tutkitusti on maailman parhaita. Ja siinäkään ei varmaan niin auta mikään semmoinen syyllistäminen, kun te olette muutosvastariittaisia tai miksi te ette tee tai pitäisi tehdä nyt ja tällä tavalla, että kyllä se pitää nyt jo ymmärrystä sille, mikä se arki on siellä ja mitä siellä kohdataan. Ja sitä mä kauheasti mietin, että voiko tämä täydennyskoulutus esimerkiksi olla jotenkin niin kuin jotain muutakin kuin se vaan se
arjen omessa se joku päivä, joka sitten mennään ja sinne ja kiireessä hoidetaan 3 päivää jossakin ja sitten taas palataan sinne. Voisiko se olla jotenkin jatkuvampaa, ehkä erilaista, uudentyyppistä, vielä nykyistä parempaa raittavaksi. Se on ihan olennainen. Sitten varmaan sukupolvissakin on ero, kyllä se varmaan niin kuin kasvaa nyt sitten sellainen sukupolvi, joka jotenkin on jo enemmän niin kuin itse integroitunut online. Ja varmaan se, että niin opetuksessa sitten näkyy ihmisistä, hän on kiinni. Mutta että jotta tämä muutos saadaan liikkeelle, että me pitäisi tehdä tämä niin yhdessä opettajien kanssa, ei niin, että sitten jotenkin ylhäältä tai määrältä siellä, että linnettäisiin. Kiitoksia, se oli kommenttipuheenvuoro, Elia, ole hyvä. No niin. Kiitos. Joo, on ollut kiva kuulla. Moni on korostanut tätä opettajan roolia ja niin kuin Tuomokin tuossa teki. Ja se oli myöskin hyvä tämä linjaus nyt jo kuulla Tuomolta, että nyt ei rauta kärki edellä mennä, vaan nimenomaan tämä opettajan osaaminen on niin kuin tämä täydennyskoulutus, joka on mainittu tuolla hallituksenkin linjauksissa. Sen verran haluan kuitenkin niin kuin sanoa, että kun me ollaan selvitetty, niin opettajillahan ei ole työnantajan tarjoamia koneita itsellä. Että voitte kuvitella, että aika harvassa työpaikassa niin kuin edellytetään, että ostetaan itse omat työvälineet. Että tämä on niin semmoinen, me selvitetään nyt taas kyselyllä opettajilta tänä syksynä ja julkistetaan sitten tuossa marraskuussa ylipäänsä sitä, että mikä estää tämän tieto- ja viestintätekniikan laajempaa hyödyntämistä opettajilla, minkälaista koulutusta opettajat on saanut, että me tullaan sitten hallituksen ja ministeriötkin sitä sitten esittelemään, jotta ne rannat kohdentuisi oikein ne lisäpanostukset, mitä on tuossa. Mutta että viimeksi kun on selvitetty tässä parin vuoden sisään, niin puolella opettajista ei ollut työnantajan tarjoamia laitteita, että onhan se aika järkyttävä asia, että se pitää saada kuntoon. Ja sitten tässä täydennyskoulutuksesta niin on tosi hyviä malleja monessa kunnassa, että on tämmöisiä kouluja, joilla on esimerkiksi kehittämistä, keskuksia, joissa sitten opettajat opettaa toisiaan ja siellä käydään niin kuin semmoisella jaksolla tai jonain niin joku iltapäivä sitten siihen varataan, jolloin se on hyvin sitten semmoista niin kuin arjen tasolta lähtevää. Et ei todellakaan niin, että lähdetään 3 päivän kurssille jonnekin kauas ja sitten siellä on hirveän hienoja juttuja ja tullaan takaisin sinne arkeen ja todetaan, että se oli sitten siinä. Että et varmaan näitä hyviä käytänteitä niitä pitää jakaa. Kiitos. Niin. Olisikohan nyt aika? Kiitoksia, Tuomo. Kiitos. Tässä kohtaa meillä on vielä aikaa tuommoinen uutisen minuuttia, niin jos yleisön joukosta löytyisi kysymyksiä, joitakin täällä löytyy, niin lähdetään liikkeelle. Mä vielä ennen kuin mä nuorien tokkiin. No niin, aloitetaan sieltä ja sitten sen jälkeen lähdetään. Jes, kiitos. Tosiaan, moikka. Mä oon Venla Kinnunen tuolla Lukiolaisten liitossa. Täällä on puhuttu tänään siis siitä, että miten tämän muutoksen on tosi tärkeää tapahtua rauhassa, ja sitä mieltä olen tietysti itsekin. Ja täällä on myös puhuttu siitä, että se tietotaito ja tekniikka ei ole ehkä kaikilla opettajilla kuitenkaan ihan vielä hanskassa, mutta tilanne on kuitenkin se, että sähköiset ylppärit kirjoitetaan, osa niistä kirjoitetaan jo tasan vuoden päästä 2016 syksyllä. Näettekö te, että hän ollaan valmiita tällä hetkellä? Ja kuka haluaa vastata? Tosi hyvä kysymys. Opettajilta kun kysyttiin, mitä teidän sanonut päivässä, ja kyse nyt olikaan, niin iso osa opettajista koki, että heillä ei ole riittäviä valmiuksia, että ihan tunnustavat sen avoimesti, että se on aika iso haaste. Mutta silti on hyvä, että se päätös on tehty, koska jostainhan täytyy aloittaa, jos se, niin kuin joku aloita sitä, niin se vaan siirtyy ja siinä mielessä kuitenkin. Niin erittäin hyvä, että se sähköinen johtaisuus tulee, mutta kyllä me varmaan selvitään niistä kaikista haasteista, mitä siihen vielä liittyy. Ja teihin, ole hyvä. Joo, lyhyesti vaan, että ainakin mitä ylioppilastutkintolautakunnalta on saatu niitä tietoja, niin siellä on nyt näitä koeversioita ja näitä, ja siellä lukioita pakotetaan. Täällä on lukion asiantuntijoita muuten paikalla, jotka osaa ehkä tarkemmin vastata, mutta musta tuntuu, että tässä onnistutaan, koska jotenkin se, että on päätetty, että näin tehdään, niin silloin se on vääjäämätöntä, että siitä ei enää voi niin peräytyä. Kiitoksia. Jatketaanko me sitten täältä kysymystä täällä eturivissä ja sitten kommentteja taas lisää. Olen Juha Suvin tästä maakunnasta, pienempiä kuntia.
Meille tuli lukioon 80-luvun alussa tietokoneet. Olemme Suomen maahanmuuttopitoisin kunta, mutta se siitä. Tietoverkko on kuituverkko-ominaisuus ja vielä se, että se olisi avoin verkko. Se on se kaiken A ja O, että ne opettajat saisi työskennellä häiriöttömästi. Kaikki muut on häikäleitä ja virkeleitä. Eli tämä kuntien perusinvestointi, kuten teihin ja vesijohtoihin, myöskin kiinteisiin kuituverkkoihin. Siitä se esteetön työskentely lähtee ja sitten tunnistautuminen toisiin. Haluaisin kysyä ja muistuttaa, kuka pitää huolta uusien ammattien ammattiopetusaineistojen tuotannosta. Suomeen on syntymässä kymmeniä pieniä ammatteja, joihin tarvitaan tekijöitä yrityksissä, ja niissä on tämä katon netistä englanniksi tilanne. Yhtenä esimerkkinä vaakakoraus, joka on juuri se menetelmä, jolla Yhdysvaltain talous on käynyt nousuun. Suomessa vaakakorauksella on muu merkitys kuin öljynetsintä. Kiitoksia. Otan tästä tietysti haasteen vastaan omalta osaltanikin kommentoiden, että on hyvä, että sisältöjen perään kysytään. Sitten kommentteja täältä paneelin puolesta. Mun en voi sanoa ammatillisen puolella tuossa, kun käytin just Vallilla yksikössä keväällä sakkiporukoiden kanssa, niin opettaja siellä sanoi, että eilen soittivat Scanialta, että ei me tarvita nyt enää autoasentoja, kun me tilattiin 300 robottia tänne, että nyt me tarvittaisiin niitä, jotka niitä robotteja osaa ohjelmoida ja muuta, ja opettaja oli sitten kauheessa mennyt katsoa, miten hän tarvitsee opettamaan, ei ollut mitään materiaalia missään, niin englanniksi sitten löysin netistä jotain, että työelämä muuttuu ihan valtavaa tahtia ja se on todella hyvä. Kiitos, oli tosi hyvä pointti. Kiitos tuosta kommentista tosiaan ja nämä materiaalit myös ammatillisella puolella toki on tosi tärkeitä. Ja se on meille tietysti kustantajan iso haaste, kun se maailma muuttuu, niin kuin sanotaan, aika nopeasti. Ja pyritään tietysti tarjoamaan mahdollisuuksia mukana ja aina sitten myös näille uusille alueille sitten materiaalia, mutta että paljonhan siellä myös on just tätä, että käytetään sitten verkosta englanninkielisiä tai sitten esimerkiksi automekaanikkojen koulutuksessa ihan autofirmojen materiaaleja, että se on hyvin puheenaista, mutta että toki kun nähdään semmoisia mahdollisuuksia, niin täytyy tahtoa. Joo, ihan pikaisesti kommenttina tästä materiaalien saamisesta, niin meillähän on vielä aika paljon ihan Euroopan tasolla tehtävää digitaalisten sisämarkkinoiden järjestämisessä ja tekijänoikeuskysymyksissä ja olikaan noissa monissa sellaisissa asioissa, jotka käytännössä hankaloittaa tällä hetkellä hyvän materiaalin saamista. Ja täytyy vaan rassata sitten eduskunnan kautta Eurooppaa, että jotain tapahtuisi. Kiitoksia paljon. Näyttää siltä, että meidän kellomme tuolla kulkee eteenpäin. Ja ajattelin, että ehkä olisi hyvä tässä vaiheessa niin nopeasti koota yhteen niitä ajatuksia, jotka ovat tänään tässä nousseet esille. Itse näen, että koulutuksen kehityksestä halutaan pitää huolta nimenomaan myös oppimisen kehityksestä. Se on yksi iso asia. Yksi on se, että ponnistetaan pedagogiikasta ja mietitään sitten, millä tavalla sitä voidaan tukea esimerkiksi digitaalisilla oppimateriaaleilla ja minkälaiset laitteet sopii sitten siinä kohtaa parhaiten. Ei pidä unohtaa sitä, että digitaalisuus itse asiassa ei toimi, jos ei ole toimivia verkkoja, niin kuin täällä toivottiin, ja se, että pieniäkään aloja ei pidä unohtaa. Kiitoksia todella paljon kaikille keskustelijoille. Mä luulen, että maailma on taas pikkusen parempi paikka. Raikkuva tarkoitus.